Moikka moi! Kurkkaillaan vähän nyt tämmönen sekalainen ostosvideo. Tässä on vähän sitä sun tätä, mutta aloitetaan tästä helpoimmasta. Eli City Marketista huomasin näitä Essenceen isompia lumiväripaletteja. Näitä on kaksi erilaista ja otin tämän niin kuin lämpimämmän neutraalin sävyisen. Tämä on nimeltään Yes I Can Natural Look Eyeshadow Palette. Ja tämän hinta oli 12,49. Ja tämän näköinen. Ja katsotaan, saanko tämän auki. Lähti. Eilen oli vähän tämän kanssa ongelmia, mutta tältä se näyttää tälleen niin kuin luonnonvalossa. Tosi nätti. Ja eilen tämän Schwarzschildin blogikuvia varten, niin tää kyllä vähän varisee. Kuten varmasti huomaattekin, että täällä paletissa on vähän tommosia varistumisjuttuja. Mutta tykkään kyllä silti. Ja tässä ei tullut mukana sivellintä, mutta peili löytyy. Tämän näköinen. Ja tosiaankin se toinen paletti on. Voi linkittää sen tuonne alas. Sivu vie Cosmetic Flawless-verkkosivulle, niin näette sieltä sen kuvan, että minkälainen se on. Mutta se on viileämpi sävyinen paletti. Sitten Tokmannilta nappasin tämmöset, eli sinne oli tullut muutama joulukarkkijuttu, niin otin tämän Karl Fatserin Mandarin and Ginger, eli mandariini inkivääri. Ja täytyy sanoa, että en tykkää inkivääristä, joten otin tämän aika riskillä, mutta tässä maistuu todellakin vaan oman makunystyrään tuo mandariini. Että ei tuosta inkivääristä sitä niin kun, jos sitä, siitä ei tykkää, niin ei kannata kavahtaa. Suomalaisen kirjakaupan, olikohan se mainoslehti, tuli. Siinä oli tosi söpöjä vihkoja. Ja tämä oli ainakin meidän suomalaisen kirjakaupan yläkerran viimeinen sillä hetkellä, kun siellä kävin tätä kuosia. Tämä on tosi nätti. Ja sivut on tämmöiset, missä on, ei täällä näkyä, mutta tässä on ihan pienen pientä pistettä. Ehkä se jotenkin näkyy tuossa. Tämä on tämmöistä pientä pistettä täynnä tuo sivu. Ja tämä oli suomalaisen kantiskortilla 4,95, kun normaalisti nämä oli 7,95 kappale. Sitten otetaan nuo 3+1 päivien ostokset. Ostin 3 näitä Coco Starin Slice Mask -sheettejä, ananas, sitruuna sekä aloe. Aloeta ei tässä ole, kun eilen sen käytin. Ne oli, paljonkohan nämä oli? 3,5 euroa muistaakseni. Ja normihinta on, taitaa olla sen suunnilleen 4,90. Niin näitä ostin tosiaankin 3. Sitten kävin tosiaankin Sokoksen 3+1 päivillä kahdesti, eli silloin keskiviikkona sekä sitten eilen perjantaina. Ja keskiviikkona oli tämä tarjouksessa, niin ostin tietenkin. Ja tämä merkitään Curaprox, ja tässä tuli tämmöisiä minikokoisia hammastahnoja sekä sitten hammasharja. Ja täältä löytyy Grapefruit and Bergamot, Peach and Apricot, Watermelon, Gin Tonic and Persimmon, Blackberry and Licorice sekä Apple and Aloe hammastahnat. Ja tää oli muistaakseni 13,90 silloin tarjouksessa. Sitten eilen ostin tämän L'Orealin Pure Clay Purifying Cleansing Gel. Eli epäpuhtaudet poistava ja mattapinnan antava puhdistuskieli. Näitä oli siis ne 3 eri versiota tästä. Sen ostin myöskin keskiviikkona näitä hammasharjoja. Sieltä ne on hyviä. Sitten eilen nappasin Nivean Refining Clear Up Stripsejä yhden paketin. Ja näitä oli 3 erilaista. Otin tähän kultaisen ja hopean. Näitä taisi olla tasan 6 euroa kappale.
Ja molemmat on peel-off naamioita. Toisesta tulee tämmöinen kultainen folio ja toisesta sitten hopea folio. Ja vakuutusaika noin 10-15 minuuttia. Sitten tämän kanssa kävi vähän hassusti, jonka huomasin kotona. Tämän löysin alelaarista. Tämä oli 12 euroa. Sävy on nimeltään Turn on the Northern Lights. Ja siinä kassalla kun olin, niin sillä kassatytöllä varmasti kävi joku isompikin moka. Sillä se kun oli kaikki skannailut, huomasin kun se oli tämänkin, niin kun otti viivakoodin tästä. Se tuijotti sitä heidän kassanäyttöä siinä ja kävi muutaman tuotteen läpi niin kun hinnan perusteella. Ei siinä mitään, tulin kotiin noin parin tunnin päästä, kun skannailin tuohon kuluttajapaneeliin näitä tuotteita. Ihmettelin, kun kuittia mobiilista katsoin, niin tätä ei ollut veloitettu ollenkaan siinä kuitissa. Eikä ollut mitään muutakaan tuotetta otettu esimerkiksi niin kuin tuplana tai ylimääräisenä, mutta tätä ei vaan ollut siinä ollenkaan. Sitten Avonin tilaus. Tämä oli demotuotteena, eli tämmöinen pussinaamio tuosta Aloe ja Cotton kasvonaamiosta. Tähän on alun perin tuubissa, mutta konsulteille siinä hyvä, että he voi näitä ostaa ja laittaa vaikka niin kuin kuvaston väliin niin sanotuksi näytepussiksi. Sitten nostin testiin nämä Avon Planet Spa Sheet Maskit. Valitettavasti nämäkin on tehty Kiinassa molemmat, mikä on vähän sinänsä harmi. Olisi kiva, jos olisi vaikka mieluummin Korea valmistusmaana. Mutta tämä oli, tässä nyt ei lue suomeksi, mutta kumminkin, no tämä on kosteuttava, tämä Heavenly Hydration, jokohan tästä on joku niin kuin ravitseva. Sitten nostin korun. Tämä oli tosi nätti. Sitten vähän väriä vaihtavat kivet. Sitten nostin tämmöiset glitter-tossut. Nämä otin siinä 3839-koossa. Ja nämä on ehkä itsellänikin vähän pienet. Plus nämä on tosi liukkaat täältä, etenkin sukan kanssa, kun tässäkin on tämmöistä niin kuin karvapeitettä. Ja tämä on aika matala, tämä niin kuin jalkaosio täältä. Eli periaatteessa kun tänne käden laittaa, niin se niin kuin pelkästään jo keskisormi pysähtyy suunnilleen tähän kohtaan. Eli nämä on tosi matalat nämä tossut. Sitten tilasin demotuotteesta Blushing Brilliant tämän metallipunan. Ja tämä pitäisi olla tavallaan semmoinen niin kuin mattainen, mutta silti kiiltävä metallisävy. Ja sitten ostin Jemmaan shampoon ja hoitoaineen tästä kookossarjasta. Yleensä kookostuotteessa on huomannut sen, että ne tuoksuu aika hyvin ja purkin ulkopuolelle, mutta nämä ei kyllä tuoksu. Garnierin kookossarja tuoksuu ainakin purkin ulkopuolelle, mutta nämä ei tuoksu niin kuin tässä ulkoisesti millekään. Ja nämä on jättipöniket 400 milliä. Nämä ei tule sopimaan meidän tuon suihkuhyllyyn, vaan pitää siirtää ne luultavasti johonkin pienempään purkkiin. Mutta tämmöisiä ostoksia tällä kertaa. Jos tuli jotain kysyttävää, niin saa toki kysyä. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!